Sä oot koko tämän session ottanut yhteyksiä johonkin toiseen maailmaan. Kenen kanssa sä juttelit? Mä oon tyhjentänyt mieltäni, mä oon vaan sulkenut silmät ja kattonut mitä tapahtuu. Yllättävän rentouttavaa. Suru on päällimmäisiä ehkä, mikä sieltä tuli pintaan. Mitä helvettiä tää nyt on? Mä näin painajaista. Vilma oli päätynyt sänkyyn jonkun toisen miehen kanssa. Ja mä tiedän ja uskon ja luotan Vilmaan, että se painajainen oli vaan painajainen. Ja se ei todellakaan käy toteen. Mä en nyt kyllä ymmärrä yhtään, mistä sä puhut. Tuntuu vaan, kun joku repis tästä näin sydäntä koko ajan rinnasta. Tehänkö niin, että katsotaan video tähän väliin ja jutellaan sitten lisää? Tehän näin joo. Ilmeisesti Vilma on tarkoittanut sitä, että meidän säännöt on liian tiukat, että hän haluaa olla vapaammin. Mutta mulle se ei ole okei. Mä kehotan, että otat sen yhteyden, mikä sulla oli ennen videota ja jatkat sitä puhelua. Juu. Tehän näin.